Tässä videossa käsitellään huomautuksia potenssien laskusääntöihin liittyen. Ja määritellään ensin arvo a, olkoon a reaaliluku, eli a kuuluu reaalilukujen joukkoon, ja sitten luku n on positiivinen kokonaisluku, eli kuuluu positiivisten kokonaislukujen joukkoon z+. Ja ensimmäinen huomautus, joka tehdään, on se, että a potenssiin 0 on ykkönen jos tuo a on eri suuri kuin nolla. Eli tämä määritellään tämä nollaspotenssi tällä tavalla, ja perustelu on se, että jos meillä on vaikkapa a potenssiin n jaettuna a potenssiin n, niin tämä on edellisen videon nojalla a potenssiin n miinus n, eli a potenssiin nolla. Ja toisaalta, koska lukujaettuna itellään on aina ykkönen, vaikka 7 jaettuna 7 tai 10 jaettuna 10, lukujaettuna itellään, on aina ykkönen, paitsi jos se luku on nolla, niin silloin nolla jättynä nollalla ei ole määritelty. Mutta kaikissa muissa tapauksissa kuin siinä, että a on nolla, niin tuo luku jaettuna itsellään antaa tulokseksi ykkösen, jolloin on järkevää määritellä, että a potenssi nolla on arvo yksi. Eli tuo on perustelu sille. No sitten toinen kohta. Jos n on positiivinen kokonaisluku, niin silloin a potenssiin miinus n on sellainen luku, jossa eksponentti on negatiivinen, ja tämä tarkoittaa sellaista tilannetta, että meillä on yksi jaettuna a potenssiin n. Ja tässäkin a täytyy olla eri suuri kuin nolla, jotta tämmöinen voidaan määritellä. Ja esimerkiksi, jos meillä on tämmöinen tilanne, että 2 potenssiin 3 jaettuna 2 potenssiin 5, niin edellisen videon tietojen mukaan tämä on 2 potenssiin 3 miinus 5, eli 2 potenssiin miinus 2. Ja nyt tässä videossa esitetyn tiedon mukaan niin tämä 2 potenssiin miinus 2 on sama kuin yksi jaettuna 2 potenssiin 2, ja siitä tulee sievennyksen jälkeen 1 neljäsosa. Ja sitten vielä kolmas huomautus, eli jos meillä on joku, itse niin tässä tarvitaan tänne yksi luku lisää, eli tarvitaan a ja b, jotka on reaalilukuja, Eli a b kuluu reaalilukujen joukkoon. Ja nyt meillä on siis a jaettuna b potenssiin miinus n. Eli aika lailla sama tilanne kuin tuossa edellä. Niin tämä on sama kuin b jaettuna a potenssiin n. Voit miettiä itse kynäpaperilla, että miksi näin. Ja tässä tietysti a ja b molemmat pitää olla eri suuria kuin nolla näin siksi, että nimittäjään ei saa jäädä arvoon olla. Ja kirjoittaa viimeistä vielä esimerkki, eli vaikka 2 kolmassaa potenssiin miinus neljä, niin tämä on sama kuin kolme kahdessa potenssiin positiivinen nelonen. Ja jos se haluttaisiin kirjoittaa vielä siitä auki, niin kolme potenssiin neljä tekee yhteensä 3 kertaa 3 kertaa kolme kertaa kolme, se tekee yhteensä 81, ja 2 potenssiin 4 tekee 2 kertaa 2 kertaa 2 kertaa 2, eli siitä tulee yhteensä 16. Eli Silli esimerkki tosta kolmoskohdasta. Ja tässä lyhykäisyydessä tämän videon anti.